Verhot ovi valot kone auki, truen nörtit eivät päivän valosta. Nauti Killer Masa 69 ja teurastaja 64 näki auringon valon viimeksi vuonna 94. Ainut kerta kun näin naisen, se oli Facebookissa. Tytöt kysy treffeille monolla kerta vuodessa, mut en mä tarvii niitä, mulla on Simsissä naisiin. No kyl mä silti ottaisin, jos oikein naisen saisin. Me ei koskaan tehdä mitään, muuta kun pelata ja syödään. me ei koskaan nähdä ketään. Treffien sijaan meen chat-rulettiin. Me halutaan saada kavereita lisää. Meillä on Facebookissa 8 kaveria. Me ei koskaan tehdä mitään. Nyrkkivananen on mun huoleni, ahen kun nää paljasta pintaa. Sytyy housussani paine, fantasy-peleistä olen siirtynyt pelkkiin fantasioihin. Kuvittelen päivittäneet näistä sankarioisin. Namakinin näytössä, tuumat sivut käytössä. En piittaa sanoista, halua elää niinku Skyrimissä. Missä, mistä, miten näitä kysymyksiä riittää. Haulun käsini jotain muutakin kuin pelkkää hiirtä. Onko tää todellista vai onko happo hotellissa? En oo nähnyt tällaisia juhlia edes leppoissa. Yks tyttö iski mulle sillä taisin kuusta housuun. Siitähän se fiilis vasta lähtikin.